No niin, täällä nyt ollaan Kyminlinnassa. Tässähän on ollut useampiakin linnoituksia. Kyllä pitää paikkansa. Tähän 1792 Suvorovin johdolla aloitettiin rakentamaan linnoitusta ja sen tarkoitus oli suojata Ruotsinsalmen laivastoasemaa ja sen ikään kuin tätä maarintaman puolta. Tiehän kulki tästä ihan vierestä ja joukkojen oli pakko kulkea tästä. Tämä oli hyvä paikka puolustaa. Ja se, että tämä linnoitus sitten purettiin 1803 pois ja rakennettiin tämä uusi, niin liittyi sitten tämmöisiin Ruotsin ja Venäjän välisiin. Oliko siinä jotain juonittelua? Oliko tämä vain suhteellinen semmoinen kaveri, joka yritti syrjäyttää Suvorovia? No Suvorovhan oli jo vainajaa ollut 3 vuotta, kun tätä aloitettiin. No helpompi syrjäyttää. Joo, ja joka tapauksessa tämä edusti semmoista aikansa uudenaikaisinta linnoitustekniikkaa, eli tänne tuli näitä tiettyjä Caponnieri ja Ravellini. Kyllä, juuri näitä linnoitusteknisiä erikoisuuksia, ja bastionjärjestelmä tietysti oli siinä perustana edelleen. Ja tämä linnoitushan on valtavan laaja. Verrattuna siihen vanhaan Suvorovin linnoitukseen, niin tämähän on valtavan laaja. Tämähän on yli 70 hehtaaria on tämä koko linnoituksen Tänne alue. mahtuisi pari Lappeenrannan linnoitusta sisään. Kyllä, ja 800 metriä suurin piirtein halkaisia. Tämä on aika lailla niin kuin ympyrän muotoinen tämä sisäpuoli täällä. Ja tänne pystyttiin sijoittamaan valtava määrä joukkoja, niille aseistusta, tykkejä, elintarpeita, hevosia ja niin edespäin. Ja tämä on tämmöinen rajalinnoitus, jossa joukkojen piti pystyä niin kuin estämään ruotsalainen hyökkäys. Jaha, mutta ehkä olisi syytä lähteä katsomaan tätä linnoitusta tarkemmin, että kerettäisiin vielä katsomaan sitä Fort Slavaa. Lähdetään vaan. Tämä onkin kyllä erikoinen, kaikin puolin aika erikoinen paikka tämä Kyminlinna. Daniel Knappas, sinä olet historian tutkija ja olet tutkinut vanhan Suomen sotilasarkkitehtuuria. Mikäs paikka tämä Fort Slava nyt on, jossa me ollaan? No, tämä oli sotilasarkkitehtuuria parhaimmillaan nyttemmin raunio englantilaisten jäljiltä Krimin sodasta, mutta tämä oli keskeinen pyöreä linnake tykkipuolustusta 2 kerroksessa tässä Kotkan saaren edustalla, nykyään kaupungin edustalla. Ja tämä oli keskuspaikka tämmöisessä linnoitusten järjestelmässä, jossa oli useita linnakkeita, Fort Elizabeth ja Fort Katariina tässä lähimpänä. Sitten oli pikkulinnakkeita paljon, kymmeniä oikeastaan, kaikki pienet lasketaan yhteen, jolla suljettiin tämä vesialue eräänlaiseksi suoja-altaaksi Venäjän soutulaivastolle, niin kuin sanottiin, saaristolaivastolle, jonka tukikohtaksi sitten ajateltiin Kotkan saarta. Joo, tämä Ruotsinsalmen laivastoasemahan oli varsin merkittävä. Mutta mikä rooli Suvorovilla on nimenomaan tässä Ruotsinsalmen laivastoasemassa ja tässä linnoittamisessa? Siinä täytyy mennä siihen Kustaan sotaan. Kustaa III ja Katariina Suuri kävi sotaa, joka päättyi Värälän rauhaan 1790, ja sen jälkeen keisarinna päätti, että ei koskaan enää päästetä ruotsalaisia lähellekään Venäjää ja pääkaupunkia. Edellisessä sodassa oli käyty Viipurinlahdella, Kannaksellakin melkein, ja siitä hyvästä sitten annettiin Suvoroville erityisvaltuudet tämmöisen komitean päämiehenä suunnitella uudestaan koko Pietarin etä- ja lähipuolustusjärjestelmä uudella linnoitusketjulla, rajalinnoitusten joukolla, jolla katkaistiin kaikki maantieyhteydet ja katkaistiin meritieyhteys tässä juuri Kotkaedustalla. Kuinka se Suvorov innostui tämmöisestä linnoitushommista, kun hän oli kuitenkin hyökkääjä ja halveksi tällaisia linnoitusten piirityksiä ja muita? No kyllähän oli muuten sitten taas mielissään kaikista hienoista tehtävistä, ja tämä oli eräänlainen kunnia erityistehtävä ihan poikkeuksellisilla määrärahoilla ja muutenkin vastaisi vähän Ehrensvärdin suuria valtuuksia ja rahamääriä Suomenlinnan rakentamisen aikana. Nythän tietysti tämä Viapori ja Ruotsinsalmi ikään kuin on tämmöinen, niin kuin, voisiko sanoa, tämmöinen niin rajaseutuvyöhykkeen tämmöinen keskinäinen vastakkainen linnoituspari, niin minkälainen tämä Ruotsinsalmen laivastoasema sitten oli?
se laivastoasema suunniteltiin nimenomaan tätä venäläisten saaristolaivastoa varten, jolle kaavailtiin hienot telakkakokonaisuudet, valtavat miehistökasarmit. Täällä oli amiraliteetin sairaalakompleksit ja kaiken näköistä tuhansille miehille silloin parhaimmillaan, siis vuosina ennen Suomen sotaa. Tämä oli niin kuin parhaimmillaan tämä asema noin sotilaallisesti, mutta sitten kaikki muuttui, kun raja siirtyi tuonne Ahvenanmaalle saakka, jolloin rajalinnoituksia ei täällä päin enää tarvittu. Mutta eikö tämän väen syöttämiseen ja juottamiseen tarvittu? Eikö eräs kuuluisa Sinebrykovkin aloittanut uransa täällä? Tämä tukikohtahan oli suuri kuin kaupunki, väkiluvultaan Helsingin luokkaa vähintään, vaikka ei siellä ollut mitään kaupunkioikeuksia. Se oli tämmöinen sotilastukikohta, mutta siviiliväestö oli aika paljon, kaiken näköistä porukkaa seurasi ansaintamielessä näitä tuhansia miehiä. Kuuluisimpana mainitaan aina oluenpanija Nikolai Sinebryukov, joka aloitti toimintansa Suomessa täällä. Sitten kun tämä linnoitus vähitellen lakkautettiin, niin hän siirtyi sitten Helsinkiin jatkamaan tätä oluen panemista hyvällä menestyksellä. Joo, hieman pieni petos on, että Sinebrykov väittää aloittaneensa firma mainostaa, että se on 1819, mutta niin, jo täällä Venäjän puolella ne on aloittanut. Joo, kyllä. Ja näitä oli paljon. Tämä oli tämmöinen erilainen villi-yhdyskunta noin suomalaisittain katsottuna, mutta väkiluvultaan hyvin suuri. Ja tänne rakennettiin hieno kirkko ja kaikennäköistä kauppahallia ja kaikkea tämmöistä, mikä kaupunkielämään tavallaan kuului. Joo, no, mitä tälle kaikelle sitten tapahtui? Me ollaan täällä rauniokasassa. Niin, no tämä raunioitu vähitellen silloin Suomen sodan jälkeen, kun sitä ei sotilaallisesti tarvittu, niin nämä jäi rappeutumaan hiljakseen, sotilaat siirrettiin muualle ja koko se yhdyskunta kitui täällä kyllä pienoisen siviiliväestön puitteissa, kunnes sitten Kotkan kaupunki perustettiin höyrysahabuumin yhteydessä 1200-luvun loppupuolella samoille paikoille ja raunioiden keskelle sitten Engelsmannit hävitti loputkin sotilaskohteet sitten Krimin sodassa räjäyttämällä ja polttamalla, niin silloinkaan täällä ei ollut minkäänlaista sotilasmerkitystä. Mutta meillähän on vielä yksi tärkeä Suvorovin kohde katsomatta ja tutkimatta. Se on nimittäin Haminan bastion ja sinne me lähdetään katsomaan erikoista, ainutlaatuista ympyrälinnoituskaupunkia seuraavaksi. Eteenpäin sanoi Suvorov, mennään! No näin. Joo, tää Hamina on kyllä hieno kaupunki. Joo, eikö tää erittäin harvinainen tää on siis ympyrälinnoitus? Ympyrälinnoituskaupunki, joka on peitetty tai siis rajattu näillä bastioneilla, joka kiertää koko kaupungin ympäri. Ja kaupungin asemakaava on todella ympyrän muotoinen ja venäläiset ja Suvorovin aikana ja Suvorovin ohjeiden mukaisesti sitten ryhdyttiin 1792 vuodesta lähtien rakentamaan ja kunnostamaan näitä puolustuslaitteita. Eli täällä ei ole ruotsalaisia mitään jäljellä? No jotain pientä voi olla jäljellä, mutta siis pääasiassa tämä on niin venäläisten rakennuttama linnoitusjärjestelmä. Ja vähän niin kuin eilen siellä Kyminlinnassa oltiin, niin samaan tapaan myös täällä sitten laajennettiin 1800-luvun alussa tämä linnoitusjärjestelmää ja modernisoitiin. Ja tässä meidän taustalla näkyvät nämä Haminan bastionin kasematit on hyvä esimerkki tämmöisestä 1800-luvun alun uudesta modernista linnoitustekniikasta. Ja noihin kasematteihin voitiin varastoida valtavan määrä sitten elintarpeita, sotavarusteita ynnä muuta, jos ruotsalaiset olisivat ryhtyneet hyökkäämään uudestaan. Perustunut tämä Haminan merkitys siihen, että pelättiin Viaporia? Kyllä, nimenomaan. Ja ylipäätänsäkin tämä puolustusjärjestelmä koko tässä Pietarin luoteisella rajaseudulla niin perustui siihen, että venäläiset oli huolissaan siitä, että ruotsalainen revanssistinen ulko- ja sotilaspolitiikka johtaa siihen, että ruotsalaiset yrittää hyökätä tänne. Haluttiin vahvistaa sekä tämä rannikkolinja että toisaalta tämä sisämaa sitten niin voimakkaasti, siis tämmöisillä voimakkailla vahvoilla puolustusrakenteilla. Viapori oli venäläisten näkökulmasta hyökkäysalusta ja sen osoitti Kustaan sota 1788-1790. Koko ajan Kustaan sota? Kyllä, se on se. Kustaan sota oli niin kuin se, joka
tavallaan laukasi koko tämän. Vaikka Kusta ei saanut mitään aikaiseksi, raja pysyi paikallaan. Joo, mutta siis venäläisten näkökulmasta jälleen Ruotsi liittoutuessaan vaikkapa Iso-Britannian kanssa oli vahva ja voimakas tekijä, joka saattoi sitten uhata Pietaria. Ja tämä on nyt se konstruktio, joka rakennettiin, tämä linnoituslaitteet tänne alueelle, joka sitten niin turvasi tämän. Mutta eikö sankarimme Suvorov rakastanut Haminaa? Suvorov viihtyi erinomaisen hyvin täällä Haminassa. Suvorov asui täällä semmoisen lääkärin tai apteekkarin leski rouva Greeninin talossa ja hän sai sieltä täyden palvelun kortteerin ja vaikka ei nyt mitään dokumentteja hänen niin kuin arkipäivän elämästään täällä olekaan niin kuin säilynyt, niin hän viitti todella pitkiä aikoja täällä Haminassa. Eli lesken syli oli lämmin? No näin voidaan varmaan ainakin laulun mukaisesti sanoa näin, mutta mitään dokumenttejahan meillä ei tämmöisestä arkielämän Suvorovin vaiheesta täällä kaupungissa ole niin kuin nähtävissä. Nämä linnoituslaitteet on se, mikä kertoo siitä Suvorovin tavallaan siitä sotilaallisesta nerokkuudesta. No eikö tämän linnoituksen suuruus on melkein Ferraran luokkaa? No niin, kyllä se suuruus, mutta nyt sä erehdyt Tapio kuule, kun se ei ole se Ferrara, vaan se on se Palmanova. Palmanova? Kukaan ei ole kuullut Palmanova, kaikki tietää Ferraran. Palmanovan ympyrälinnoitus on samanlainen kuin tämä Haminan ympyrälinnoituskaupunki. Selvä. Nyt on matka päättymässä. Mikä oli vahvin elämys? No me ollaan nähty tosi paljon mielenkiintoisia asioita. Suvorovin aikaisia linnoituksia, sotakanavia. Mulle ehkä kaikista niin kuin mieleenpainuvin oli tämä Kärnäkosken linnoitus. Siellä vähän syrjässä pieni, vähän unohdettu paikka, hienosti vesien ympäröimänä, hyvin säilynyt. Minun mielestä Savitaipaleen Kärnäkoski oli hieno paikka. Mikä sun mielestä oli? Mun mielestä sulta oli hyvä nosto, koska tämä Kärnäkoski on näistä kohteista varmaan vähiten tunnettu. No, mulla on vähän perinteisempi vaihtoehto, että mulle tämä Olavinlinnan, Suvorovin lisärakennukset, modernisointi oli vahva elämys. Ja erityisesti näin jälkeenpäin, vaikka siellä paikan päällä vähän vinoilinkin, niin viehätyin tästä 5. Suvorovin kanavasta, jolla Olavinlinnaan tuotiin tätä raikasta juomavettä. Joo, kyllä. Joo. Mutta onko tässä mitään järkeä? Hirveät investoinnit, kaikki parin vuosikymmenen jälkeen tyhjän panttina. Ei mitään sotakanavilla mitään käyttöä, linnoitukset jää rappeutumaan, hukkaan heitettyä rahaa, niin kuin usein tämmöiset sotaponnistukset ja varustelut. No mutta siinä hetkenä kun tehdään näitä päätöksiä 1791 ja 1803 näistä laajennuksista, niin tulevaisuushan oli avoin. Eihän tiedetty vielä, mitä tulee käymään, mikä tulee olemaan Ruotsin ja Venäjän välisten suhteiden tuleva kohtalo. Siinä mielessä on täysin ymmärrettävää, että venäläiset investoivat tänne valtavan määrän varoja päästäkseen. Ja Haminan rauha sitten 1809, joka siis täällä Haminan kaupungissa allekirjoitettiin, niin sehän siirsi valtakunnan rajan sitten sinne kauaksi Pohjanlahteen ja Suomenlahdesta tuli ikään kuin Venäjän sisämeri. Baltia oli heidän hallussaan ja koko Suomi, niin näitä linnoituslaitteita ei enää tarvittu. Niiden merkitys laski ja ne vähän niin kuin rapistui ja unohdettiin. Joo. Näkikö Suvorov itse tätä rappiota? Suvorov ei valitettavasti nähnyt tätä. Hän kuoli toukokuussa 1870-vuotiaana Pietarissa. Hänet haudattiin Aleksanteri Nevskin Lavraan. Ja tästä hautajaistilaisuudesta, joka oli siis valtava tapahtuma, niin on useita anekdootteja. Muun muassa krenatöörit kantoi hänen arkkuaan ja oli ahdasta ja vaikea kulkea, niin he huusivat, että Suvorovin on päästävä mihin tahansa. Eivät kuitenkaan huutaneet, että eteenpäin Suvorov. No ei sitä eivät ehkä huutaneet, mutta mihin tahansa piti päästä. Tämä Suvorov on suuri Sveitsissä. Siellä on muistomerkkejä Reussin laaksossa. Nikolai II tilasi sinne 1898 merkittävän ja siellä on muitakin muistomerkkejä. Miksi Suvorov ei ole täällä Suomessa niin suuri? No Suvorov on ehkä tietysti edustanut semmoista venäläisyyttä ja Suomessa se ei ole ollut kovin niin kuin semmoinen muodikas asia. Ja toisaalta nämä linnoitukset unohtu. Ne rapistui ja unohtui, hänen merkityksensä heikkeni. Mutta se on varmaan niin, että tämä venäläisyys on se ongelma ehkä. Mutta nyt kannattaa nauttia näistä, koska hyvin on säilyneet.
Oli kyllä hieno matka nähdä tämä kaikki. Kyllä oli hieno ja hyvin myös opettavainen, että Joo. nähtiin kaikki tämä Joo, mielenkiintoinen. Ja itse asiassa tässä vielä myös- tämä Hamina nyt muutenkin, niin tämä Joo. just tämä ortodoksinen Pietari Paavalin Joo, kirkko, jonka portin läpi tästä justiinsa kävelemme tuonne kohti Haminan vanhaa raatihuonetta, niin tämäkin on, On, hieno. on. Ja tätä Suvorovin aikaa, Venäjän aikaa joo, täällä ja- Haminassa. ja hyvässä sovussa venäläisyys ja suomalaisuus ja ruotsalaisuus täällä on.